Täällä Tuusniemellä näet, miltä maailma näytti 1800 miljoonaa vuotta sitten. Miten se on mukaan mahdollista? Katsopa näitä kallioita. Tämä syvä rotko syntyi peruskallion poimuttuessa satoja miljoonia vuosia sitten. Jääkaudet ovat synnyttäneet nämä uurteet. Tiesitkö muuten, että näissä maisemissa ovat aikoinaan asuneet myös mammutit? Ja että tuolta läheltä maaperästä löytyy timantteja? Kerrassaan upea paikka tämä rotkolaakso. Miksi tänne ei myydä pääsylippuja? No kuule, me tuusniemeläiset ollaan sen verran reilua väkeä, että tänne saa tulla retkeilemään ihan ilmaiseksi. Tuossa laavulla voi paistaa makkaraa. Tuolta läheltä löytyy siistit vessat. Ja koko tätä laaksoa kiertää 2,5 kilometrin pituinen hoidettu luontopolku. Saanko ottaa kuvan sinusta ja hoidetusta luontopolusta? No totta kai. Nyt seisomme Venäjän ja Ruotsin vanhalla rajalla. Mitä? Eikö Tuusniemi olekaan yksi Suomen vakavaraisista kunnista? Kyllä vain, mutta vuonna 1595 solmitussa Täyssänän rauhassa Venäjän ja Ruotsin raja vedettiin kulkemaan tänne nykyiselle Tuusniemelle. Tämä on yksi historiallisista rajapyykeistä. Eli tämä on siis Täyssänän rauhan raja? Kyllä. Tuolla takana oleva on Ohtansalmen vanha silta ja tämä tässä on uusi silta. Ja se onkin pisin Suomessa tehty laattapalkkijänteellä toteutettu silta. Eli kaikki, jotka ajaa ysitietä Tuusniemeltä Outokumpuun, Joensuuhun tai vaikka Venäjälle asti, ylittävät osaan suomalaista silta-arkkitehtuurin historiaa. Ja tämä onkin myös aika hyvä kuvauskohde. Tuusniemi sijaitsee todellisen valtaväylän varrella. Mitä tarkoitat? No, jos lähdet ysitietä ajamaan tuohon suuntaan, voit päästä Turkuun ja Ruotsin laivojen satamaan. Ja jos taas lähdet tuohon suuntaan, ysitie vie sinut Venäjälle asti. No siinä tapauksessa voinko ottaa sinusta kuvan, jossa liftaat vaikka tuonne Venäjälle? No kokeillaan. Siinä on hyvä. Tuusniemellä on lähes 1400 kesäasuntoa ja rantaviivaa riittää. Ulkopaikkakuntalaiset omistavat 2/3 vapaa-ajan asunnoista. Tänne Pahkasaloon ja Honkaniemeen tulee lähes 70 kunnallistekniikalla ja valokaapeliyhteydellä varustettua tonttia. Ja yhteydet toimivat muutenkin. Kuopio ja Joensuu sijaitsevat alle 3 vartin ajomatkan päässä. Ja lentokentät vielä lähempänä. Entäpä jos haluaa rakentaa oikein ison talon? No kuule, tonttia ja joustavaa kaavoitusta riittää. Että voit rakentaa vaikka talotehtaan. Tuusniemi on erittäin yrittäjäystävällinen kunta. Saanko ottaa sinusta kuvan erittäin yrittäjäystävällisessä kunnassa? No ilman muuta.
Ai Tuusniemellä on lukiokin. No totta kai. Ja täällä onkin lapsille ja nuorilla hyvä ja turvallinen kasvuympäristö modernissa tietoyhteiskunnassa. Tuusniemeltä löytyvät nopeat nettiyhteydet ja mainio nuorison kokoontumispaikka Päätalo. Urheilupaikkojakin riittää ja Juojärvessä on Suomen puhtaita uintivettä. Kuule Tiina, minulla sattuu olemaan vanha ylioppilashattu vielä viime vapulta tuolla repussa tallessa. Saanko ottaa sellaisen epävirallisen ylioppilaskuvan sinusta ja vaikka tuosta pojasta tuolla näin niin kuin juhlan kunniaksi? No totta kai, mutta minusta tuntuu, että se sinun hattusi taitaa olla vähän liian iso mulle. Katsotaan. Hei kundi! Nyt pääset kuvaan nätin tytön kanssa. Ja hymyä. Tämä Paakkilan konepaja on malliesimerkki toimivasta yhteispelistä Tuusniemellä. Yrityksellä on laaja alihankintaverkosto ja se vie koneita ja turvalaitteita ympäri maailman. Mitäs tuo AAA oikein tarkoittaa? No sitä, että Paakkilan konepaja on ihan yhtä vakavarainen kuin Tuusniemen kunta. Saanko ottaa kuvan? Totta kai. Täältä lähtee suomalaista puutavaraa aina Koreaan ja Japaniin saakka. Vaaleapu on nimittäin luksusta Aasiassa. Suurin osa menee kuitenkin puukeskukselle ja hirsitalotehtaille. Näyttäisi olevan niin paljon puuta, että minäkin olen varmasti yöpynyt Tuusniemen puutavarasta tehdyssä mökissä. No ihan varmasti. Tätä puuta käytetään myös sisustukseen. Nyt olemme tuottavan metsän alkulähteillä. Täällä Tuusniemen Finforeliassa kasvatetaan vehreää, tervettä ja tuottavaa taimistoa metsänomistajien tarpeisiin. Tiedätkö mitä, Tiina? No? Minusta tuntuu, että Tuusniemi on vihreiden arvojen kasvukunta. Olipa siinä viksun tuntuinen mies. Niin oli. Ja heitä tänne Tuusniemelle muuttaa jatkuvasti lisää. Täällähän asutaan Itäisen Suomen akateemisessa keskipisteessä. Tuusniemi sijaitsee Itä-Suomen yliopiston, Kuopion ja Joensuun puolivälissä. Itä-Suomen yliopisto on yksi Suomen suurimmista tiedeyliopistoista. Se tarjoaa opetusta yli 100 pääaineessa. Akateemisia opiskelijoita on noin 14 000 ja henkilökuntaa lähes 3000. Mikä olisikaan parempi asuinpaikka tutkijalle, tohtorille tai vaikka professorille kuin tämä luonnonkaunis Tuusniemi keskellä itäsuomalaista tiedemaailmaa? Aivan. Kuule, voisitko ottaa minusta kuvan, jos yrittäisin tervehtiä yhtä fiksusti kuin tuo äskeinen herra? Kokeillaan. Täytän tässä
lottoa, että voittaisin sen verran rahaa, että pystyisin ostamaan oikein ökytalon täältä Tuusniemeltä, kun sitä tonttimaatakin piisaa. No niin, tänne kannattaakin muuttaa, kun palvelut on kunnossa ja veroprosenttikin vähintään kohtuullinen. Tiesitkö muuten, että Tuusniemen kunta kuuluu vakavaraisuudessaan koko valtakunnan ehdottomaan eliittiin? Onko Tuusniemen kunta voittanut siis lotossa? Ei kunnan menestykseen mitään lottovoittia tarvita, vaan kaikkien kuntapäättäjien yhteistä tahtotilaa. Täällä kuntalaisten ja yritysten asioista päätetään nopeasti ja joustavasti. Yhteistyötä esimerkiksi Kuopion kanssa tehdään kaikkien hyödyksi ja hyvinvoinnin lisäämiseksi. No nyt alkoi kiinnostaa. Täytänkö vielä toisenkin rivin? Otatko kuvan muistoksi? Hyvä meininki täällä Hojo-Hojossa. No eikö? Tuusniemi tarjoakin tanssia ja tapahtumia ympäri vuoden. Täällä ajetaan rallisprinttiä keskellä kylää, melotaan, pidetään markkinoita ja muita yleisötapahtumia. Saisko luvan? No toki. Kaunis Juojärvi on yksi Suomen puhdasvetisimmistä järvistä. Alueen luonto on säilynyt samanlaisena jo 4000 vuoden ajan. Ja ajattelepa, että jo kivikauden miehet meloivat kanooteillaan ihan näissä samoissa maisemissa. Eikös täältä pääse veneellä luostariinkin? Jo vain. Uuden Valaamon luostari sijaitsee vajaan 40 kilometrin päässä. Mutta jos voimia riittää, niin Tuusniemeltä voi meloa vanhan laulun sanoen soutuvenheellä Kiinaan. Täältä on laivayhteys kanavien kautta kaikille maailman merille. Voitaisiin siis sanoa, että Tuusniemen satama on ihan yhtä globaali kuin vaikka New York tai Shanghai. Saanko ottaa sinusta kuvan, jossa on kansainvälinen Tuusniemen satama taustalla? No tottahan toki. Päivää. Kuule, olisiko sinulla jotain voitetta tuohon meikäläisen kaljuun, kun unohtui tuo lippahattu tuolla Juojärvellä soudellessa? No onpas käynyt vähän hassusti, mutta kyllähän meillä apu löytyy. Tämä voide olisi oikein sopiva. Mutta ensi kerralla sitten se hattu päähän, koska meillä täällä Tuusniemellä aurinko paistaa paremmin kuin Espanjassa. Ole hyvä. Aha, kiitos. Kuule Tiina. No? Voisitko ystävällisesti laittaa tätä voidetta tuohon minun päähäni? Laitetaan. Ottaako apteekkari vielä kuvan muistoksi? Aha, no otetaanpas. Tuosta napista kun painat. Selvä.